Moi ja tervetuloa uudelle videolle. Mä lupasin muutaman video sitten, että mä jossain vaiheessa kuvaisin teille mun IBDstä videota, joten tässä sitä ollaan. Tässä videossa mä kerron teille mun IBDstä, miten se mulle diagnosoitiin, mitä mulle tehtiin, mitä oireita mulla oli, joten hypätään suoraan videoon. Tähän alkuun niin IBD on siis lyhenne englanninkielisestä sanoista. En osaa lausua, niin en edes yritä. Mutta suomeksi se on siis tulehduksellinen suolistosairaus. Ja tarkemmin ottaen mun tulehduksellinen suolistosairaus kulkee nimellä urselatiivinen prokriitti, eli haavaisen peräsuolen tulehdus. Eli basically mun suolen loppupäästä 20 senttiä on tulehtunutta. Hypätään ehkä noin vuosi taaksepäin. Elettiin 23 vuoden loppua, joulukuun ehkä puolta väliä suunnilleen, kun mä ekaa kertaa mietin, että okei, tää ei ole normaalia, mitä mulle tapahtuu. Et mulla oli pidemmän aikaa jo ollut semmoista niin kuin pientä menkkamaista jomotusta mun vatsassa ja välillä tuli semmosia niin kuin oikein pistoksia vasemmalle puolelle alavatsaan ja sitten mun vessakäynnit oli tihentynyt ja sanotaan näin, että tavara mitä tuli, niin ei ollut normaalia. Sanotaan, että oli vähän löysempää, mitä yleensä pitäisi olla. Niin sitä oli jatkunut jo niinku kesästä asti. Ja joulukuussa mä vasta niinku ekan kertaa mietin ja aloin pohtimaan, että okei, tää ei ole normaalia. Mutta sitten mä otin särkylääkkeen ja jatkoin elämääni eteenpäin. Ja sitten tultiin tämän vuoden alkuun. Ja ehkä maaliskuuhun. Maaliskuussa sitten mä huomasin, että okei, nämä mun pienet menkkomaiset vatsakivut ovat pahentuneet ja ne on pahimmillaan aamuisin. Mä sain aamuisin semmosia aivan jäätäviä vatsakramppeja, että mä en pystynyt liikkumaan ja ne kesti lähemmäksi 3 tuntia. Ja mä uskaltaisin väittää, että ehkä supistukset tuntuu yhtä kipeiltä, ehkä vähän kipeimmiltä, mutta silleen niin jos pitäisi johonkin verrata, niin ehkä supistuskipuihin mä uskaltaisin verrata niitä. Et siis se oli aivan hirveää, särkylääkkeet ei enää mulle auttanut, mä vaan makasin, itkin, hengitin, yritin hengittää, että mä niin jotenkin pysyisin tolpillani. Ja näitä tuli joka aamu. Ja ne oli semmosia, niinku aaltomaisesti tuli. Et se kipu alkoi, sit se oli hetken aikaa, sit se lakkas, sit hetken aikaa oli tyyntä ja sit se lähti taas. Ja tätä kesti 3 tuntia aamusta. Ja vessassa käynti ei auttanut. Musta tuntui, että aina joka kerta kun mä menin vessaan, niin mua pelotti, että mä mun suolen ulos. Siltä se tuntui. Että siis hyi. Ja tästäkään vaiheessa en vielä soittanut minnekään, vaan pärjäsin suomalaisella sisulla vielä huhtikuun alkuun, kunnes yksi kaunis huhtikuinen päivä huomasin, että okei, nyt tulee verta. Että tää ei välttämättä ole normaalia enää. Mutta mä silloin ajattelin, että okei, että mulla saattaa niinku olla vaan joku haava tai joku, koska olen tässä tosissaan puoli vuotta nyt rampannut vähän tiheämmin, useammin vessassa, että siellä saattaa olla joku haava. Että en vielä soittanut, mutta sitten kun tää veren painaminen, nyt näin suoraan sanottuna, ei loppunut viikkoon, niin sit mä päätin, että okei, nyt mun on pakko soittaa, että mä en enää tiedä mitä mä teen. Soitin TKC:n, mulle laitettiin lähete laproihin ensimmäisenä viikon päähän ja sitten viikon päähän lääkärille aika. Kävin laproissa. Oireet ei oo yhtään helpottanut. Sama meno jatkui. Verta tuli. Vatsakrampit jatkuu. Mä olin siinä vaiheessa tosi väsynyt, että mä en jaksa enää. Ihan sama mitä mä söin, niin kaikki tuli läpi. Ja ei siinä mitään. Sitten mä menin tänne lääkärille ja se paineli mun vatsaa ja oli silleen, että joo, että sulla on jotain niin kuin aristusta justiin vasemmalla puolella, että epäili divertikuliittiä. Googlettakaa, jos haluatte tietää mikä se on. Mä en
jaksa etsiä siitä nyt tietoa tai lukea teille. Mutta semmoista epäili ja sit se katsoi niitä mun laproja, niin muuten oli ok, mutta paastosokeri oli vähän koholla. Ja tässä vaiheessa sitten alettiin kans tutkimaan mun diabeettista tässä samalla, joka toi oman lisänsä tähän tarinaan, koska mä jouduin sitten ramppaamaan 2 eri laproissa viikon välein. No sitten tää lääkäri kirjoitti mulle lähetteen uudestaan laproihin, jossa mulla otettiin paastosokeri ja keliakiakokeet, että jos mulla olisi keliakiaa, mutta disclaimer ei ollut. Ja sitten hän sanoi, että tuoppa ulostusnäyte samalla. Ja 21 vuotta mä oon onnistunut välttää tämän näytteenottoa, mutta nyt jouduin sitten viemään ja ei siinä mitään. Ja voin sanoa, että vaikka se omaa tavaraa olikin, niin ei maistunut aamupala muutamaan tuntiin. Että semmonen. Mutta näytteen otin ja sitten tuli tää labra-aamu, menin sinne ja vein näytteen ja sit mä kahtoin, että ei hyvän aika, että se hoitaja alkaa ottaa niitä putkiloita, mihin sitä verta otetaan. Varmaan 8 putkea, mä et ei, niin miten mä selviän tästä. Ja aina oon pitänyt silmät kiinni, kun mulla on otettu verikokeita. Niin varmaan 8 putkea valehtelematta multa otettiin, koska siinä oli ne keliakiakokeet. Ja mä muistan sen jälkeen, mä olin jossain omissa maailmoissani, mä nukuin koko sen päivän. Sinä iltana mä muistan, mä nukuin meidän sängyssä, Jari oli jotain teki keittiössä varmaan iltapalaa, kuuntelin musiikkia ja lähtee soimaan Kuumaan Luotan tulevaan kappale. Ja sitten kaikki, siis meikä vaan mä vaan alan itkemään. Nousen ylös, kävelen Jarin luo keittiöön ja sanon, että mä en jaksa enää. Apua, mä oon kaikki tän nyt jo. Mutta siis sanoin, että mä en jaksa enää, että mitä mulle tapahtuu? Nyt en lopeta tän videon kuvaamista. Hyvänä, kun mä oon jo puolessa välissä tarinaa. No älkää välittäkö mun itkusista silmistä, mutta kävelin Jarin luokse ja olin, että mä en jaksa enää, että siis mulle ei kerrota mikä mulla on. Mua laitetaan vaan uusiin testeihin koko ajan. Mua sattuu koko ajan. Mä en haluaisi mennä enää nukkumaan, koska mä tiedän, että mä herään aamulla niihin kauheisiin vatsakramppeihin, vatsakipuihin ja mä en jaksa enää. Ja tietenkin Jari lohduttaa sen, minkä pystyy, minkä osaa, minkä jaksaa. Ja en mä tiedä, mä olin siinä vaiheessa tosi väsynyt jo niihin kaikkiin kokeisiin ja jatkuvasti lääkärissä ramppaamiseen. Sitten mulle varattiin soittoaika, lääkärin soittoaika näistä laproista. Soittoaika tuli ja lääkäri sanoi, että joo, että se on sulla sokerit on koholla, että hän laittaa sulle, tai että varaa aika niin tohon sokerirasitukseen ja sitten diabeteshoitajalle aika. Ja sitten nää sun F-karpertiini, joku tämmönen suolistotulahdusarvot, mikä otetaan sitten ulostusnäytteestä, niin nää on vähän koholla, että nää on melkein 5000. Ja niitten pitäisi olla, olisiko ollut alle 80 vai alle 50. Niin hän laittaa sulle tähystykseen nyt lähetteen. Ja mä olin, että okei, selvä. Ja hei. Sitten tässä vaiheessa, ikinä ennen en tietääkseni ole äitille itkien soittanut, mutta tässä vaiheessa soitin, koska mulla tuli niin monta infoa silleen, okei, mulla alkaa taas itkettää, siis tästä videosta ei tule nyt mitään, mutta soitin itkien äitille, olin silleen, mä en tiedä mitä mä teen, selitin sille, että mitä mulle sanottiin, ja sit äiti rauhoitteli mua hetken, oli silleen, nyt soita tänne eka, sit soita tonne, ja sit katsotaan mitä tapahtuu. Sit mä en odottaa tätä aikaa tähystykseen, ja tää lääkäri sanoi kans mulle, tai kuka mulle soitti, että joo, että tuoppa uusi ulostenäyte. En tiedä minkä takia, mutta jouduin viemään taas vaihteeksi. Toimitin niin kuin haluttiin ja sitten siitä tuli tulokset, niin ne oli melkein 8000. Eli ne oli vaan noussut siitä viimeisimmästä kokeesta. No sit mä sain toukokuun loppuun
sen tähystysajan, eli mä ootin sitä melkein kuukauden, ja samalla mä sain sit laput, missä luki niin kun justiin tyhjennyksestä ja mitä ruokavalion muutoksia pitää tehdä. Mä olisin saanut vissiin ilmatteeksi jostain TK:sta tai jostain sitä kolosterum, joku tämmönen tyhjennysaine, jota olisi pitänyt juoda melkein 5 litraa. Ja olin silleen, että en hae, että mä luin, että Picoprep on parempi ja ihmiset suositteli sitä, niin mä hain sitten apteekista sen Picopreppiä ja tyhjensin sillä ja hyvin tyhjeni. Mullahan kävi niin huono tuuri, että mä sain tähystysajan 10, niin 10 aamulla. Ja se tarkoitti sitä, että mä jouduin tyhjentämään yötä vasten, mutta mua se ei sinänsä haitannut, koska mä muutenkin nukun aika huonosti öisin ja silloin varsinkin nukuin tosi vähän, niin mulle ihan sama. Mutta ensimmäisen annoksen otin joskus ehkä 11-12 aikaa päivällä ja sitten seuraavan kerran otin 10 aikaa illalla. Ja nukuin sitten sohvalla, tyhjentelin. Sain ehkä 3 tuntia nukuttua sinä yönä, että yllättävän paljon. Että aamulla kun heräsin, niin olin siis semmoinen rauhallinen olo. Ei jännittänyt, ei pelottanut. Sitten lähdettiin ajamaan. Mä sanoin Jarille, että nyt varataan niinku 1,5 tuntia aikaa, että jos tulee tilanne, että joutuu pysähtymään niinkö tien varteen, niin on sitten aikaa, ettei myöhästy. Mutta ei tarvinnut pysähtyä. Matka meni hyvin. Päästiin keskussairaalalle. Oltiin väärässä kerroksessa, mutta muuten meni hyvin. Meidän piti olla ykköskerroksessa, eli mehän jäätiin kakkoskerrokseen ja meitä sitten haettiin sieltä ja sitten löydettiin oikeaan paikkaan. Sitten mut haettiin sieltä odotustilasta sinne toimenpidehuoneeseen, tutkimushuoneeseen, miksi sitä nyt sanotaankaan. Haettiin sinne ja mulle annettiin semmoset hienot housut, missä oli reikä takana. Ja sitten mä vaihoin ne ja kävelin sinne toimenpidehuoneeseen ja ensimmäiset sanat, mitkä mä sanoin, kun mä katsoin ympärilleni, oli, että täällähän on lössiä. Koska siellä oli 4 hoitajaa ja varmaan 3 opiskelijaa ja sitten tää lääkäri, kuka teki sen tähystyksen. Sitten mä menin siihen makaamaan siihen pedille ja sitten mulle aletaan laittaa kanyyliä. Koska multa kysyttiin, haluanko mä kivulääkkeitä, niin vastasin, että kyllä, kaikki vaan tänne. Niin mulla annettiin toiseen käteen 2 tyyppiä laittamaan kanyyliä ja sitten lääkäri meikän yläpuolelta puhuu mulle, kyselee hirveästi kaikkia kysymyksiä. Kaikkea, mihin mä oon vastannut sen viimeisen kuukauden ajan jo, niin samat kysymykset tää lääkäri kysyy. Ja mä vastasin niitä näitä, mä muistan sen, että mä en pystynyt keskittymään. Mä olin silleen, että mitä niin nyt tapahtuu ihan hirveästi kaikkea samaan aikaan. Että mihin mä keskitynkö mä tähän, että mä pistetään toiseen käteen ja sitten lääkäri kyselee tyhmiä kysymyksiä mun yläpuolella ja niin kuin, mitä tapahtuu. Mut sitten selvittiin tästä tilanteesta ja sit mut puudutettiin ja sitten semmoinen pikkurillin paksuinen kamera, ehkä 1,5 metriä mittainen juttu, niin aletaan tunkemaan minun sisälleni, mun suoleen ja ei se nyt tuntunut kauhean pahalta. Ei se nyt mikään mieluinen kokemus ollut, mutta ei se ollut niin paha, mitä mä olin kuullut, että se voisi olla. Ainut, missä tuntui, niin oli justiin niin kuin suolen mutkat. Ja se kun laitettiin vähän ilmaa. Mutta ei niinku oikeastaan muuten. Et mä ihan pärjäsin. Ei mä loppujen lopuksi tarvinnut edes kipulääkkeitä laittaa muhun. Siinä oli yksi ihana. Se oli ehkä opiskelija, joka mua siinä silitteli ja katsoi niin minua, että mulla on kaikki hyvin. Niin. Sen kanssa siinä justiin vähän, mitä nyt pystyin, juttelin. Ja kyselin, että joo, että sä oot niinku hoitaja. Ja sit se kyseli multa, että mitäs mä teen ja näin. No, sitten kun se lähti niin kun tulemaan poispäin, lääkäri sen kameran kanssa, niin sitten se otti samalla koepaloja. Ja se tuntui semmoiselta, niin kuin, mä sanoinkin ääneen, että ihan niin kuin menkkamaista niin pistosta, vaan semmoista pientä. Niin otti varmaan 7 näytettä. Sitten se loppui, mä sain pillimehua ja sitten lääkäri sanoi mulle, mä muistin, että se olisi sanonut, että joo, että sulla on niin 10 senttiä, mutta sitten kun mä luin potilaskertomuksen, niin se sanoi, että mulla on 20 senttiä rektumista tonne paksusuoleen niin tulehtunut. Et sen takia se sanoi kans, että sen takia saattaa olla, että ne mun suolistotulehdusarvot on ollut niin kauhean koholla,
koska se tulehdus on tuossa niin kuin suolen loppupäässä. Sitten kävin vaihtamassa omat vaatteet päälle, mut laitettiin sitten IBD-hoitajalle siitä melkein heti. Se kertoi samat asiat, mitkä mä olin jo netistä lukenut. Ja se sanoi mulle, että joo, että sä et näytä niinku kauhean järkyttyneeltä tai semmoiselta niinku yllättyneeltä. Mä että tiesin jo mikä mulla on, että ei tää, ja mä oon lukenut netistä, niin ei tää nyt niinku silleen tuu uutena asiana mulle. Sitten me päästiin lähtemään. Mulle sanottiin, että älä syö niinku kauhean raskaasti heti, kun sä oot nyt päivä ollut syömättä. Mut mähän totellut, vaan me mentiin Hesburgeriin Jarin kanssa, koska mä olisin, että mä tarvin nyt ruokaa. Ja mulle kirjoitettiin Asacol lääkitys, joka on toiminut hyvin. Mulla oli noin kuukausi sitten kontrollilabrat tästä IBDstä ja samalla vein sitten ulostusnäytteen ja suolistotulehdusarvot oli alle 40, eli hyvin on toiminut lääkkeet. Ja nyt sitten vuoden päähän uudet labrat ja soittoaika. Netistä löytyy semmonen sivu kuin IBD ja muut suolistosairaudet ry, ja sieltä löytyy tosi hyvin infoa esimerkiksi Crohnin taudista, haavaisesta paksusuolesta ja esimerkiksi niiden hoidosta, kotihoidosta, labroista, tähystyksestä. Niin jos kiinnostaa, niin käykää sieltä lukemassa lisää. Siellä on tosi hyvin selitetty asioita. Tämmönen oli mun IBD-tarina ja nauttikaa elämästä ja tehkää asioita vielä kun voitte ja en mä tiedä. Heippa!